Hei kaikki ja tervetuloa tähän mun esitykseeni. Ja tämä on toisin sanoen mun oma moduuli, jonka mä tein tämän kurssin lopputyönä. Ja tässä oli vähän tällainen niin kuin kurssin teemoja koostava kaiken kaikkiaan aihe, jossa mä asentelin erilaisia ohjelmia saltilla. Kirjoitin sitten skriptejä, jolla saisin tietokoneen tätä ylläpitoa vähän suoraviivaistettua ja vielä kokeilin sitten viimeisellä kurssitunnilla kokeiltuja juttuja, mutta päätarkoituksena oli siis luoda paketti, jonka avulla tulevaisuudessa voisi helpommin hallita näitä Minion-tietokoneita. Ja ensimmäisenä ohjelmanumerona oli asentaa tämä niin sanottu LAMP-stack, eli tämä kuuluu toinen sana Apache, joka me kertaalleen asennettiinkin, mutta nyt tosin piti aluksi poittaa tämä Engine X, jotta se Apachen takaisin asennettua, ja mä tein sen vähän nyt monipuolisempana kuin tämän mun alkuperäisen harjoitukseni. Eli asensin myös tämän userdir-moduulin ja kokeilin sitten sitä kautta ajaa Apachea, myös ikään kuin oman kotihakemiston sivuja käyttäen, ja kokeilin sitten Kurilla toisaalta tämän perus kotisivujen toiminnan ja sitten toiseksi vielä siihen päälle sitten näiden mun oma tekemien ikään kuin sivujen, tai siis tämän mun oman käyttäjän kotisivujen toimimisen. Ja tähän liittyi sitten osittain se, että sitten kun on se public HTML ja index HTML oli paikallaan, niin sitten sen jälkeen mä asensin PHPn yleisellä tasolla ja sitten tämän Apachen tämän PHP-laajennuksen ja muutin sen index.php:n tiedoston ja kokeilin, että PHP oli toiminnassa. Ja LAMP-stackin viimeinen osio on sitten tietokantaohjelma MySQL, mutta tähän mä päätin kokeilla MariaDBtä, jonka mä asensin, koska se on tältä peruskurssilta tuttu. Ja tässä näkyy, että mä kokeilin yhden tällaisen taulukon luomista, että se tosiaan toimii. Ja tähän päälle mä sitten vielä laitoin tämän SSH:n, niin sen takia siinä oli se S-sulkeessa, että se noudattaa periaatteessa samaa kaavaa kuin mitä tässä lähtökohtaisessa tiedostossa oli. Ja sitten mä tein näistä tällaisen init SLS-tiedoston, joka näkyy tässä. Ja tässä mä käytin apuna aika pitkälti Teron verkkosivua, joka löytyykin lähteistä. Et se, mikä mulle jäi hiukan epäselväksi, oli se, että pitäisikö MariaDB:llä myös olla oma watch tai file management, mutta tästä ei oikein, mä en saltin dokumentaatiosta löytynyt, että se jää tulevaisuuteen hautumaan. Skripteistä mä tein aluksi tällaisen yksinkertaisen skriptin, jolla mä kasasin tietyn määrän tällaisia koneen niin kuin, statistiikkaa kerääviä komentoja, esimerkiksi uptime ja free ja lshv short. Ja toinen, minkä mä tein, oli sitten tällainen päivitysskripti, josta mä teen semmoista update ja upgrade ja auto remove ja clean on kaikki paketoitu tähän samaan pakettiin, että voi periaatteessa ajaa sitten yhdellä kertaa. Sitten se on vielä lisätoiminnallisuutena se, että se jättää kaikista niin kuin jäljen tällaisen päivityslogi, joka mä määritin tuonne var kautta log kautta päivityslogi-tiedostoksi. Ja jonne sekä tallennetaan sitten nämä onnistuneet tekee koodat että virhekoodat. Ja sitten reboot loppuun, että se on vähän makuasia, että haluaako sitä käyttää. Sitten mä vielä tein rsynkillä tällaisen varmuuskopiointi, pikkusen skripti, tämä nyt on aika yksinkertainen toiminnallisuus niin kuin näkyy. Rsynk onkin jo valmiina jo Ubuntussa asennettuna, mutta sitten mä tein tällaisen pienen tilan, jolla mä voin sitten kaikkien minioneiden tiedot sitten ajaa suoraan, ainakin nyt kaikille Transcend-merkkisille muistitikuille. Tässä mä kokeilenkin toisella minionilla ja se onnistui, että tähti sitten tekee sen, että se käy myös muissa kuin muun muassa kotihakemistossani. Se, mikä ei vähän kesken, että mä kokeilen tällaista vähän isompaa kokonaisuutta, että niin koko järjestelmä enemmän tai vähemmän varmuuskopioituu, paitsi nämä aina pysyvät tiedostot, joista mä otin vinkkejä yhdessä YouTube-videosta, mutta tämä jäi muuta vähän kesken. Että mä en ehtinyt mä en löytynyt riittävästi tallennusmediaa nyt kotoa, enkä lähtenyt sit viime hetkellä ostamaankaan. Mutta tässä on tämä dry run-optio, eli mä testasin sitä näin teoriassa, ja teoriassa niin se toimii oikein hyvin tämä. Ylipäänsäkin niin skripteistä huomasin, että se toimii hyvin saltin kanssa yhteen, että sillä tavalla ne saa nopeasti kaikki asetettua paikoilleen.
Ja sitten seuraava vaihe oli oikeastaan tällainen mielenkiinnottomampi ehkä esittelyn kannalta, että mä koostin nyt lähinnä näitä, mitä kurssin aikana mä jo olen asentanut ja konfannut saatin kautta, mutta erilaisiksi moduulikokonaisuuksiksi, toisaalta työpöytäohjelmat, toisaalta sitten komentorivio-ohjelmat ja sitten mä vielä tein se grafiikka- ja kuvankäsittelyohjelmille oman kategorian. Ja mä tavallaan asentelin sitten muutaman uuden ohjelman, muun muassa niin VLCn ja tämän R-synkin, josta aiemmin puhuttiin, ja muutaman muunkin tällaisen pikku-ohjelman, mutta tavallaan se ajatus oli vaan siinä, että nyt ne on kaikki nämä ohjelmat on kätevästi paketoituna samoihin paikkoihin, ja nyt mä pystyn ajamaan hyvin pienellä vaivalla käyttäen tätä top SLS-tiedostoa, niin mä voin vaikka ajaa kaikki yhdellä kertaa tai yhden kategorian kerrallaan, tai sitten ne erikseen, koska ne erikseenhän ne mulla jo onkin. Sitten mä vielä kokeilin tällainen bonusjuttu ikään kuin, että mä kokeilin sitten sen testikäyttäjän ja testikäyttöryhmän luomista, niin kuin me viimeisellä tunnilla tehtiin, ja mä en oikeastaan ehtinyt sitä tehdä, niin mä ajattelin, että tässä se on kätevä, että mulla on sitten testikäyttäjä, jonka mä voin tehdä, että jos sitten tavallaan se testikäyttäjäryhmän jäsen voi käyttää nämä 2771 oikeuksia avulla sitten näitä tiedostoja, tämän tiedoston eikä omilla oikeuksillansa. Ja mä tein tällaisen dummy-tilin, josta mä kopsasin sitten sen hashatun salasanaiset etc shadowsta ja lisäsin sen sitten init SLSään, kun mä tein sen sitten ja ajoin tilan. Tässä näkyykin, että sitä ei valitettavasti ei näy tässä sitä tiedosta, että se on jäänyt muuta pois, mutta tässä näkyy, että se on toiminnolla S-oikeuksilla sitten tämä järjestelmä. Ja sitten oli vielä, lopuksi oli tarkoitus vielä GitHubiin tämä koko setti, joka ajattelin, se sopii kurssin teemoihin. Tein oikeastaan skriptin tuosta Git-komennosta, jolla sitten kätevästi sai sinne. Tässä oikeastaan näkyykin nyt vaan tällainen lyhyt katsaus siitä, että mitä kaikkea siellä on. Ja ajatuksena on just se, että sitä voisit käyttää kätevämmin tällä tavalla. Kaikki varmasti GitHubin käyttö on tuttua, mutta sieltä ne löytyy sitten itselleni ja muillekin, että on julkinen repo. No tässä mä oikeastaan ajanutkin jotain komentoja, mä ajan vissiin sen tiedot. Jutulta mä yritinkin vähän korjailla, tuossa näkyykin osa niistä tiedoista. Ja tässä näkyy, että on tämä skriptikansion sisältö. Nämä nyt on oikeudet, ne on kaikki ajettavissa, tuossa kyllä muutama muukin. Tässä näkyy, että voin pelkästään kirjoittamaan tai kotikopio, niin se aktivoi tämän R-synkin. Ja sitten saa ajettua esimerkiksi, nyt mä olen määritellyt sinne, että se ajaa kaiken, mikä mun Documents-kansion alla on, että se on oikeastaan aika kätevä tapa tehdä tätä. No nyt ei mennä onnistua kirjoittaminen, tuossa näkyy nyt tämä. Tässä mä oikeastaan huomasin juuri nyt, tässä oli yksi kirjoitusvirhekin pääsin nämä tapahtumaan, ja mä korjasin sitä videon jälkeen, että mulla oli yksi kaksoispiste liikaa, mutta jos nyt haluaa tietää, niin saa todella kasannut nämä. Sitä päivitystä mä en nyt näytä, koska sehän sitten muuttaa koko koneen uudestaan. Tässä näkyy, mitä SRV-saatissa on. Tässä on mitä nyt kurssilla aiemmin tehty ja toisaalta sitten mitä on ollut. Kun me katsoo, tämä LampStack on jo asennettu valmiiksi, koska muuten tässä kestäisi hirvettävän kauan ja siihen meillä ei ole aikaa. Mutta tässä nämä nyt sitten, että ne toimii kyllä kaikki. Nämä molemmille minioneille ajettuna, niin onnistuu kaikki asetukset ja kaikki tiedostojen konfaukset. Tuolta voidaan vielä katsoa, tuo on tämä muistitikku, jossa se on, niin voidaan vielä katsoa, että siellä tosiasiassa on sitten nämä, mitä mä sinne varmuuskopioilla ajoin. Ja sitten hetkinen, jos vielä katsotaan nopeasti tätä tiedosta, tätä käyttäjän luomista. Hetkinen. Niin teille tässä näkyy nyt se tiedosto, jota ei ollut. Mä olen unohtanut ottaa kuvan, niin se näkyy täällä. Eli tuon näköinen init SLS vissiin aika pitkälti saman näköinen kuin se, mitä meillä tunnillakin oli. Jos nyt poistetaan se käyttäjä, joka on, niin katsotaan, toimiiko tämä. Joo, se poistuu ihan ongelmitta.
Sitten ajetaan tämä users-tila. Joo, se toimii. SSH löydetään kirjattu sisälle. Katsotaan, että tämä hashattu salasana toimii. Ja kyllä se näyttää ihan toimivan mutkitta. Et projekti onnistuu omasta mielestäni ihan hyvin, että tässä ei mitään sen suurempia kummallisuuksia ollut. Että on tällainen yksinkertainen perusprojekti, mutta mä olen tyytyväinen, mä pääsin mun tavoitteeseen, että tässä on nyt kaikki se, mitä mä yritinkin aikaan saada, ja nyt mä uskoisin, että on kätevämpi tulevaisuudessa ajaa näitä tiloja. Kiitos.